Pelkään tietä sen. Silti hyppääsy selkään. Pettymysten sarja tultaa. Syyn kohta maan aamulta. Ainaisten kyvyn taistelua. Jaksaanko tätä ilman sua? Miten otetaan peet pois mikistä? No, tekemällä sitä ihan vitun dildon näköisen. Slightsinger. Slightsinger. Se on käytetty sukka, että saattaa olla vähän... Joo. Hyvä, hyvä slämis. Eikö se ole yhtä puhasta? Ei, se on ihan ok. Itse se haisee. No niin, hyvä. Peukku? Joo, joo. Nice. Kuinka saattoi sietää? Joka paino on lasti! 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 Olisi ihan tää pitänyt sietää. Pitänyt sietää. Tämä paska vetä loppuun asti. Asti! Yes! Pidetään vaan. Kuinka painava on tää lasti? Lasti on lasti. Olisi ihan tää pitänyt tietää. Tämä paska vedetään loppuun asti. Yeah. No niin. Tokasäkästi. Tällä rientää. Ymmärrätte sen. Liimassa. Sillä on se se. No se Ville saat sen menee vielä. Se saat sen menemään vielä. Pikkuhiljaa. Pakka sanoa teille, äidin pikku perkeleille, totus elämään niitä, päissään kallarientä, ymmärrätte sen, vittu. Ymmärrätte. Pakka sanoa teille, äidin pikku perkeleille, totus elämään, vittu. Too much is enough. Totus elämään niitä. Mistä? Totuus elämää niittää. Eikä se niinku... Pääs. Yrisee! Et sä tässä piirissä yrise mitään. Wow! Get down with the sickness! Nää tulee nauhat. Jaaau! Onko pelkkä pelle? Minkä voi neristykselle? Kun rivien välistä viedään. Yritän kaiken sietää! Olemassa tähän. Ja vitu vielä sen. Joo. Hyppääsy selkää! Pettymysten sarja tulkaa! Sain johtaa maan ala multa. Toinen käsi mukaan. Riehu! Ainaisten köyhien taistelua. Jaksaanko tätä ilman sua? Yeah! Kuinka saatoin mä sietää? Kuinka saatoin mä sietää? Kuinka painava on tää lasti? Kuinka painava on tää lasti? Olisihan tää pitänyt sietää. Kameraan! Olisihan tää pitänyt sietää! Tämä paska vedetään loppuun asti. Tällä paskaa vedetään loppuun asti! Yes. Tää kertoo, että 4 minuuttia enää jäljellä. No niin. Olisiko jotain muita hyviä avainlauseita, mitä olisi hyvä kuvata? Vai mennäänkö sinne puistolle? Puolesta. Sarjassamme Antti Säätä. Se budjettaa jälkeen juttu. Mitä, eikö se ole vähän niinku sipuli, että sus on kerraksi? Musta on vain 3 kerrosta vihaa, mutta ei. Otas pyöri.
täällä on varmaan vähän yksi vihaisen näköinen, niin otan sen yli. Älä hyvin. Joo, pyörii. Pyöri. Tulee puoli tempoa. On siellä missä on. Ja otat sen vaan vastaan. No, mä heitän. Go. Yes!